Ennen kuin aloitamme videon, haluamme kiittää käyttäjä Taika Anesku videon ideasta. Kiitos Anesku. Tänään näytän siis, miten lisätään linkkejä videoihin, kuten outroihin ja muualle. Ruudun yläreunassa pitäisi olla videonhallintaohjelmanappi. Paina sitä. Valitse video, jota haluat muokata ja paina muokkaa. Mene sitten merkinnät-nappiin. Sellataaminen kestää jonkin aikaa. Mene kohtaan, johon haluat merkinnän, pysäytä video ja paina plus lisää merkintä. Valitse haluamasi näköinen merkintä. Itse käytän huomautuksia. Se kaiketi ilmestyy videon vasempaan yläkulmaan. Vedä se haluamasi kohtaan. Kun olet valmis, voit lisätä tekstiä, muuttaa sen kokoa ja väriä ja myös merkinnän väriä. Alhaalla näkyy, milloin merkintä näkyy videossa. Paina yhdistä ja lisää linkki. Itse aina avaa ne uudessa ikkunassa, mutta voit itse päättää, haluatko sitä. Mennään sivulle, jonka linkin haluamme, ja yhdistämme sen. Menen omalle kanavalleni. Kopioin linkin. Command C tai Ctrl C ja Ctrl V, jos et käytä Mackiä. Kun olet valmis, ota muutokset käyttöön. Valmista on. Olet juuri tehnyt merkinnän. Kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti pidit siitä ja nähdään seuraavassa jaksossa. Muuten meillä on uusi outro. Katsopas!